Mä en ole vielä asettuna. Lauri Paavola, mulla on oma YouTube-kanava tuolla. Ja mä teen juttu näistä koronarokotteista ja näistä ilmiöksistä, mitä on ollut tuota. Joo, ei mä tarkistele vaan. Mä itse asiassa saan kun mä pyytään, että otat ensisijaisesti yhteyttä meidän viestintään. Ja sitä kautta se tarkistaa näiden ennenostoisen taulun. Mä muistan sen kuin eilisen, kun kuulin niin monet kysymykset painoi mun mieltä. Sä lupasit vastaamaan, mut et ihan vielä siinä puhelussa kuitenkaan. Mä toivoisin näitä kysymyksiä sähköpostilla tai perjantaina. Jos laittaisin mailiä, sä palaisit vielä, mut yhä on täällä ottamas sua aivaija. Kun mä soitin ja koitin sut saada, vasta mun kysymyksiini Maija. Niin lupasit mulle vielä soittaa, mutta leiturit korvaa. Terve. Juteltiin tossa toissapäivänä. Kiitoksia ja hyvää. Hei, sun pitää laittaa. Mä vastaan sulle, kun lähetät mulle kysymykset joko kirjallisesti. Tässä mä nyt odotan taas Fimean pakki paikalla. Ja me loillaan kasvot, jota niin kaipaan. En oo tässä siihen asti, oi Maija. Kun mä soitin ja koitin sut saada, vasta mun kysymyksiini Maija. Niin sä lupasit mulle vielä soittaa, mut täällä ei tuurit korvaa. Lauri Paavola tässä, terve. Juteltiin tässä toisessa päivänä. Tässä ja yöt Pasilassa, ei mikään voi luo, sun luotasi pitää Maija. Kun mä soitin ja koitin sut saada, vasta mun kysymyksiini Maija. Niin sä lupasit mulle vielä soittaa, mut sä leiturit korvaa. Vasta mun kysymyksiini Maija. Ja kysymykset löytyy vastaan, mutta leiturin korvaan. Ja sä leiturit korvaan. Oh Maija. Kiitoksia ja hyvää. Hei, sähköpostissa lupasit nauhalla. Mulla on se nauhalla. Se on julkisena. Mä vastaan sulle, kun lähetät mulle kysymykset joko kirjallisesti tai otat viestinnän kautta yhteyttä. Tässä tulee vähän hämärä kuva nyt, että ette halua vastata näihin kysymyksiin julkisesti.